Hyvät kuulijat, hyvää huomenta. Minunkin puolestani olen tosiaan Jarmo Reponen ja toimin terveydenhuollon tietojärjestelmien professorina Oulun yliopistossa ja olen peruskoulutukseltani lääkäri. Ja nämä tulokset, mitä tässä seuraavassa esittelen, niin nämä perustuvat meidän viime kesänä julkaisemaan raporttiin tieto- ja viestintäteknologian käyttö terveydenhuollossa vuonna 2014, jota minun lisäksi ovat olleet kirjoittamassa Maarit Kangas ja Niina Keränen Oulun yliopistosta ja sitten Päivi Hämäläinen tätä terveydenhuollon ja hyvinvoinnin laitokselta. Ja tässä on tämän tulevan esitykseni runko, eli ensin käyn tämän meidän tutkimuksen taustoja läpi ja sen jälkeen sitten tarkastelen näitä meidän tuloksia tämän kansallisen STM:n sote-tietohyötykäyttöön 2020 valossa ja sitten keskustelun herättämiseksi on yksi yhteenvetokalvo siellä lopussa. Ne meidän tutkimuskysymykset, mitä meillä on ollut tässä kartoituksessa, on se, että mikä on näiden meidän keskeisten tietojärjestelmien levinneisyys Suomessa ja mikä on niiden järjestelmien käytön intensiteetti eli käyttöaste. Ja tässä on koko ajan meidän tutkimuksessa ollut organisaation näkökulma. Nämä kyselyt on kohdistettu terveydenhuollon palvelutuottajien tietohallintopäälliköille tai johtaville lääkäreille. On vertailtu aikaisempiin tutkimuksiin ja sen tutkimuksen aikana erityisiä kysymyksiä oli se, että miten kantapalvelut on vaikuttanut ja kuinka me voidaan käyttää sitten kansainvälisessä vertailussa näitä tuloksia. Me ollaan Oulun yliopistossa yhdessä THL:n ja sen edeltäjän Stakesin kanssa tehty yli 10 vuotta tätä seurantaa siten, että siinä on ollut mukana koko julkinen terveydenhuolto ja merkittävä otos yksityisiä toimijoita ja tässä on syntynyt, voisiko sanoa, että kansainvälisesti ainutlaatuinen terveydenhuollon ICT-kohortti, jonka kehitystä on seurattu. Tämä meidän viimeisin kysely, sen tiedot on kerätty täsmäytyspäivänä tammikuun loppu 2014 ja siinä vaiheessa tunnistettiin, että meillä Suomessa oli Ahvenanmaan mukaan lukien 21 sairaanhoitopiiriä ja 153 organisaatiota, jotka toimitti perusterveydenhuollon palveluita. Ja sitten meidän kohdeotoksena yksityisellä puolella oli 46 organisaatiota, jossa oli aikaisempiin kyselyihin vastanneet ja sitten suurimmat organisaatiot mukana. Ja tämän kyselyn kattavuus vastausten osalta oli hyvä. Kaikki sairaanhoitopiirit, myös Ahvenanmaa, vastasivat tähän kyselyyn. Perusterveydenhuollon puolelta niin 88% niille, joilla kysely kohdistettiin, vastasi. Ja tämä väestökattavuus kuitenkin perusterveydenhuollon osaltakin oli 95%, eli erittäin korkea. Ja vastasi sitä kattavuutta, joka aikaisemmin on saatu edellisessä kyselyssä. Yksityiseltä puolelta vastausprosentti oli pienempi, mutta kuitenkin siellä oli mukana nämä suurimmat ketjut. Ne, jotka jäi pois, oli lähinnä tällaisia erityispalveluita tuottavia organisaatioita. Eli katsomme, että aika hyvin tällä saadaan kuvaa siitä, että mitä valtakunnassa tapahtuu. No sitten tuloksiin. Jos kansalaisten näkökulmasta asiaa ajatellaan, niin kansalaisella on tärkeää, että hänellä on palveluita, joita hän voi hyödyntää oman terveydentilansa ylläpitämisessä tai parantamisessa. Ja minkälaisia palveluita meillä sitten 2014 terveydenhuollossa on tarjolla kansalaisille? Kaikilla toimijoilla on tietoa kansalaisille päin jakavat verkkosivut. Ja sitten jos me ajatellaan, että onko jotain sellaista toimintaa, jossa kansalainen itse proaktiivisesti tuottaisi tietoa terveyspalvelujärjestelmään, niin niitäkin oli edellisen 2011 tutkimuksen jälkeen tullut merkittävästi enimmillään sairaanhoitopiireissä 28%, kun kaikki mahdollisuudet katsottiin, ja perusterveydenhuollossa 14%. Ja sähköinen ajanvaraus suosituimpana kansalaisille tarjottavana palveluna oli johonkin palveluun käytössä jo yli 80% sairaanhoitopiiriä ja noin puolella perusterveydenhuollon vastaajista. Eli siinäkin oli 3 vuodessa tapahtunut kehitystä. Me todettiin, että siellä erityisesti erikoissairaanhoito ja yksityiset palveluntuottajat oli parantanut juoksuaan. Ja jonkin verran potilaalla oli mahdollisuus katsoa tietoaan paikallisistakin järjestelmistä
tällä ei tarkoiteta nykyisin valtakunnassa käytössä olevaa omaa kantapalvelua, vaan niitä alueellisia tai paikallisia järjestelmiä. No sitten jos mietitään tätä potilaan oman tiedon kirjaamista terveystiliä, ja tämä on hyvä verrata siihen, mitä Hannelle tulee myöhemmin esittelemään tuosta kansalaiskyselystä, niin jos katsotaan käytössä olevat sininen väri ja sitten nämä kokeilussa olevat tuo punertava väri, niin voisi sanoa, että noin 10% terveydenhuollon toimijoista oli jotain tällaista toimintaa, terveystilityyppistä toimintaa. Tässäkin oikeasti käytössä perusterveydenhuolto ja yksityiset oli edellä. Suunnitelmia oli suurella osalla sairaanhoitopiireistä, eli toiminta oli nähty tärkeäksi. No, minkälaisia tietoja sitten löytyy noilta verkkosivuilta, tietoa jakavilta verkkosivuilta? Yleisemmin siellä oli käytössä palveluista tiedottavia sivustoja, yhteystietosivustoja. Siellä oli myös mahdollisuus asiakaspalautteeseen. Nämä oli niitä tärkeimpiä palveluita, mitä kansalaisille verkkosivustojen kanssa annettiin. Vähemmän oli niitä palveluita, joissa oli esimerkiksi kysymysvastauspalstaa tai henkilökohtaista neuvontaa. No, katsotaan, mitä on tapahtunut sitten sähköisissä ajanvarauspalveluissa. Tuolla on lukumääriä sairaanhoitopiirien osalta. Ruskea, punaruskea pylväs on näitä viimeisiä 2014 lukuja ja seuranta on 4 vuoden takaa. Me nähdään, että mahdollisuus sähköiseen ajanvaraukseen ja erityisesti nettipalvelujen kautta, joka tulevaisuudessa mahdollistaa myös mHealth-palvelut mobiililaitteiden kautta, on kasvanut. 17 sairaanhoitopiiriä, eli noin 8% sairaanhoitopiiristä tarjosi johonkin palveluun nyt netin kautta ajanvarausta. Siellä oli myös tekstiviestimuotoista ja oli sähköpostimuotoista, mutta trendi näkyy olevan tähän mHealth-tulevaisuuteen viitaten. Ja perusterveydenhuollon puolella niin oli tapahtunut oikeastaan 2011 tilanteeseen nähden tietyllä tavalla rakettimainen nousu siitä, kuinka näitä ajanvarauspalveluita on nyt saatavilla ja nimenomaan sielläkin sitten nettipalveluna. Asteikko on tässä erilainen. Kun sairaanhoitopiireistä puhuttiin 80%, niin täällä puhutaan nyt, että 50% on näitä nettipalveluita ajanvaraukseen käytössä. No, sitten on sähköistä viestintää asiakkaiden kanssa ja tässä on terveyskeskusten osalta tietoa. Täällä voidaan todeta se, että tämä viestintä kokonaisuutena on jonkin verran kasvanut, mutta mikä on tärkeämpää on se, että se trendi on näihin turvallisempiin viestintätapoihin. Eli perinteisen suojaamattoman tai yksinkertaisen sähköpostin käyttö on selvästi vähentynyt tässä kehityksessä. Sen sijaan suojattu sähköposti ja tekstiviestit, joissa se potilas voidaan tunnistaa, niin tämä viestintä on noussut ja näinhän se tulee ollakin. No, mitäs ammattilaisten osalta? Ammattilaisten osalta on tärkeää, että meillä on naulojen hakkaamiseen vasara ja että se vasara on sellainen, että sillä saadaan ne naulat hakattua. Ja meillä Suomessa on se tilanne, mitä Pekka Kahrikin tuossa alussa sanoi, että terveydenhuollon digitalisaatio on jo siinä mielessä tapahtunut, että meillä on kaikkialla terveydenhuollossa käytössä sähköiset perusjärjestelmät. Tämä on itse asiassa ollut tilanne jo kahden aikaisemman kartoituksen osalla, että sieltä vuodesta 2007 lähtien. Ja yleensä se käyttöaste on ollut varsin korkea, eli meidän korkein skaala oli se, että yli 90% tiedosta prosessoidaan sähköisesti. Aina sillä joudutaan kuitenkin vielä sitä vanhaa tietoa katsomaan, että emme vielä ole edes kysyneet sitä, että onko 100% sähköistä. Mutta on joitakin poikkeuksia. 3 sairaanhoitopiirissä erikoissairaanhoidon osalta niin päivystyksen prosessit olivat vain noin puolelta, noin 50% sähköisellä, eli siellä on vielä sitten lippua ja lappua prosessissa mukana. Ja yksi sairaanhoitopiiri sitten kokonaisuudessaan totesi, että heidän tämä käyttöaste tai käytöintensiteetti sähköisille järjestelmille oli myös muilla, eli konservatiivisella, operatiivisella ja psykiatrian vastuusektorilla vähemmän kuin 90%, eli 50-90 välissä. Eli siellä ei vielä oltu viety tätä digitalisaatiota prosessissa loppuun asti. Sen sijaan kuvantamisen ja laboratorion osalta ollaan oltu edelläkävijöitä jo aikaisemmissa kartoituksissa. Erikoissairaanhoito, eli sairaanhoitopiirit,
tuottivat ja tallensivat kuvansa sähköisesti. Ja nyt oli tapahtunut sillä tavalla kehitystä, että kuva-arkistotoimintojen saatavuus perusterveydenhuollossa ja myös radiologisten tuotannonohjausjärjestelmien saatavuus tämän kanssa rinnan oli kasvanut sille yli 90% tasolle. Suomesta löytyy vielä yksi terveyskeskus, jossa kuvattiin perinteisiä röntgenkuvia filmille. Hammasvulon puolella sitten oli useampia. Ja toinen merkittävä kehitystrendi 3 vuoden aikana on se, että nämä yksittäiset terveyskeskukset, sen sijaan, että ne ovat investoineet omaan järjestelmään, ne ovat siirtyneet käyttämään sairaanhoitopiirin yhteisjärjestelmää. Ja tämä on merkittävä toiminnallinen muutos. No, samoin laboratoriojärjestelmien osalta erikoissairaanhoito on digitalisoitunut aikaisemmin ja terveyskeskuksissa nyt sitten oli myös tapahtunut edelleen tämä digitalisaatiokehitystä ja myös siellä oli nähtävissä tämä trendi, että käytettiin enemmän isoja alueellisia järjestelmiä. Eli integraatioaste on lisääntynyt. Tämä on perusterveydenhuollon käyrää, jossa näkyy vasemmalla tuo kuva-arkistokehitys, eli se alkaa olla lähellä 100% myös siellä. Ja toinen prosessin näkökulmasta, kun mietitään tämä radiologisen tuotannonohjausjärjestelmän käyttö. Tällä jälkimmäisellä on se merkitys, että silloin kun myös se tuotannonohjausjärjestelmä on käytössä, ja varsinkin kun se on myös sen keskussairaalan kanssa yhteinen tuotannonohjausjärjestelmä, niin silloin ne potilaan tiedot on samalla koko sen alueellisen toimijakunnan käytössä. No, sitten tämä asia, joka aikaisemmin ollut murheenkryyni kokonaisprosessissa, eli biosignaalit ja niistä tärkein sähköinen EKG, sydänsähkökäyrä. Meillä edellisessä kartoituksessa kiinnitettiin huomiota siihen, että tällä sektorilla se digitalisoituminen oli huomattavasti jäljessä näihin muihin keskeisiin potilaanhoidossa tarvittaviin tietoihin nähden. Ja siinäkin on nyt tapahtunut parannusta, eli siellä on lähes 9% sairaanhoitopiiristä käytti sähköistä EKG:tä. Ja terveyskeskukset, joissa se prosenttiosuus oli suuri aikaisemminkin, niin ollaan 80% tasolla. Mutta toinen merkittävä asia, mikä tähän liittyy, on se, että tämän IHE, Integrated Healthcare Enterprise, työnkulun mukaisen DICOM-standardin mukaisen EKG:n käyttö, varsinkin näissä uusissa asennuksissa, on lisääntynyt. Ja sehän taas, kun lähdetään pois näistä valmistajien omista formaateista tai jopa PDF-formaateista, niin lisää edelleen tämän järjestelmien yhteensopivuutta. No, tässä tutkimuksessa kartoitettiin vähän enemmän sitten, että kun ollaan selvitty näistä perusjärjestelmistä, niin mitä sitten muuta tapahtuu. Ja jos meillä Suomessa onkin se tilanne, että meillä on erikoissairaanhoidossa 5 pääjärjestelmää, peruskertomusjärjestelmää ja perusterveydenhuollossa 6 ja sitten muutama vielä yksityisellä puolella, niin sen lisäksi meillä on paljon erikoisalakohtaisia järjestelmiä, johonkin tiettyyn tarkoitukseen tehtyjä järjestelmiä. Ja niitä tarvitaan. Niistä ei varmaan päästä pois. Ja kysymys kuuluu sitten, että kuinka hyvin ne on integroituja. Ja tämä on varmaan semmoinen asia, jota meidän täytyy seuraavissa kartoituksissa sitten selvittää. 21 sairaanhoitopiiriä ilmoitti, että heillä on erillinen järjestelmä tehohoitoon, 19 patologiaan, 15 leikkaustoimintaan, 15 synnytyksiin, 13 kardiologiaan. Ja todennäköisesti näitä on nyt vuoden 2014 jälkeen lukumäärästä tullut enemmänkin. Ja lisäksi mainittiin yli 20 muuta toimialakohtaista järjestelmää, jota digitaalimuodossa käytti muutama sairaanhoitopiiri. Eli positiivista tässä on se, että näiden avulla poimitaan ne prosessin pienimmätkin osat sitten sähköiseen muotoon ja saadaan siihen yhteiseen prosessiin mukaan, mutta haastetta on varmaan siitä, että kuinka nämä saadaan käytettävällä tavalla integroitua niihin pääjärjestelmiin. No sitten mHealth on asia, josta varmaan tullaan puhumaan ja varsinkin kansalaisten näkökulmasta, koska todennäköisesti kansalaisten käyttöterminaali näihin palveluihin ei tule olemaan tietokonepäätös suuressa mitassa, vaan se on se, mikä meillä jokaisella on taskussa, eli matkapuhelin tai vastaava. Niin kuinkas ammattilaisten osalta? Katsottiin yhtenä yksityiskohtana sitä, että kuinka paljon potilaskertomusjärjestelmiä voidaan katsoa langattomasti yksikön ulkopuolelta, eli kuinka sitä takapäivystäjän työtä voidaan helpottaa. Ja me todettiin, että tässä suhteessa on
tapahtunut kehitystä. Eli siellä erityisesti erikoissairaanhoidossa, mutta myös perusterveydenhuollossa ja sitten yksityisillä puolella niin edelliseen tutkimukseen verrattuna oli selvää kasvua siinä, että lääkärin ei tarvitse tulla välttämättä sinne toimipisteen seinien sisäpuolelle hoitamaan niitä potilasasioita. Sitten päätöksenteon tukijärjestelmät. Täällä on sekä hyviä että huonoja uutisia. Nämä on niitä sovelluksia, jotka tuo lääkärille lisäarvon siihen vaivaan, mikä on tietojen rakenteissa syöttämisessä potilaskertomusjärjestelmään, jossa syötät tiedot rakenteissa muodossa, niin sen jälkeen sen järjestelmän pitäisi antaa sulle palautetta, ehkä ohjeita, ehkä neuvoja siitä, että kuinka tämän potilaan kohdalla asioita voisi tehokkaammin tai paremmin tehdä. Suomessa tällä hetkellä käsikirjatyyppiset järjestelmät, niin kuin Duodecimin terveysportti, on kattavasti käytössä. Voisi sanoa, että kaikilla terveydenhuollon toimijoilla. Eli sieltä löytyy sähköisenä sitä kirjallisuustietoa ja lisätietoa. Sieltä löytyy, jos sinne syöttää termit, niin saa lääkeaine, interaktiotarkistukset ja käsikirjat ja hoito-ohjeet, alueelliset hoito-ohjeet. Ja tämä on erinomaisen hyvä asia. Myös potilaskertomuksia integroidut järjestelmät on hieman yleistyneet, ja näistä on lääkeaineinteraktiotarkistus yleisin, myös siellä on allergiavaroituksia. Mutta sellaisia järjestelmiä, jotka antaisi potilaskohtaista tietoa juuri sille potilaalle, jotka olisi integroitu siihen potilaskertomusjärjestelmään, niin näitä on vielä varsin vähän käytössä, että noin 10% erikoissairaanhoidosta käytti sen tyyppistä integroitua ratkaisua. No, palvelujärjestelmän kannalta, jos sote-tietoasiaa katsotaan, niin täällä on se kysymys, että meidän täytyy strategian pohjalta saada nämä resurssit, rajalliset resurssit oikeaan käyttöön. Meidän täytyy olla nämä tiedot käytössä organisaatiorakenteista ja tietojärjestelmistä ajasta ja paikasta riippumatta. Ja alueellisen tiedonvaihdon osalta voi todeta, että Suomessa ei 3 vuoden takaisin ole tapahtunut merkittäviä muutoksia. Meillä on 2 aluetta, Pirkanmaa ja Pohjois-Savo, jotka ilmoitti, että heillä ei ole muodollista alueellista tietojärjestelmää. He osin vaihtaa alueellista tietoa sitten muita yhteisrekistereitä käyttäen. Meillähän tähän alueelliseen tiedonvaihtoon on 2 perusprinsiippiä, jotka molemmat on tarpeellisia. Toinen on se, jossa me siirretään potilaan hoitovastuuta, joka lähti liikkeelle sähköisestä lähetepalautejärjestelmästä ja on monessa paikassa nyt kehittynyt sähköiseksi konsultaatiojärjestelmäksi. Ja sitten meillä on toinen tapa, jossa nyt tällä hetkellä minun vastaanotolla olevalle potilaalle tai tulevalle potilaalle haetaan ad hoc tietoa aikaisemmista tietovarannoista. Ja nämä on sitten näitä aluetietojärjestelmiä tai muita alueellisia tietovarantoja. Ja merkittävä asia oli se, että 2011, eli näiden meidän 2 tutkimuksen välissä itse asiassa, tuli voimaan terveydenhuoltolaki, joka mahdollisti näiden yhteisrekisterien perustamisen. Ja niinpä tämän tutkimuksen aikaan 17 sairaanhoitopiirillä oli jo käytössään tällainen yhteisrekisteri. Toinen havainto, joka me tehtiin tuossa tutkimuksessa, on se, että niillä alueilla, joilla yhteisrekisteristä oli menty vielä pykälä pitemmälle, eli oli otettu käyttöön yhteinen potilastietojärjestelmä, niin siellä oli jo opittu löytämään uusia prosessin toimintatapoja ohi tämän perinteisen lähetepalautejärjestelmän. Eli lähetteen sijasta saatettiin tehdä sisäisiä konsultaatioita, eikä enää toimittu tällä perinteisellä tavalla. No, mietitäänpä sitten, että minkälaista tietoa me vaihdetaan tietolajeita, jos unohdetaan nämä määritelmät, niin sairaanhoitopiirien kesken, niin voidaan todeta, että kaikki sairaanhoitopiirit vaihtavat alueellisesti, tarjoavat alueellisesti vaihdettavaksi tällä hetkellä kuvantamiseen ja laboratoriotoimintaan liittyvää tietoa. Ja yhtä sairaanhoitopiiriä lukuun ottamatta sairaanhoitopiirit jakavat myös kertomustietoa alueelleen, eli toimivat niin kuin tiedon lähettäjänä ja jakelijana. Ja sitten jos katsotaan, että millä tavalla tässä asetelmassa ne vastaanottajat, mitenkä siellä perusterveydenhuollon toimijat valtakunnan tasolla toimii, niin siellä ollaan
laboratorio-osalta noin 90% tasossa ja kuvantamisen osalta reilun 80% tasossa ja hiukan sen alle tuossa kertomustiedon vastaanottamisessa perusterveydenhuollon puolella. No, onko meillä sitten olemassa sen aikaisemman sote-mallin mukaisia, eli erityisvastuualueen tasoisia tietovarantoja, yhteisrekistereitä? Niitäkin on alkanut tulla. Eli 2014 tasolla niin siellä oli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, näinkö tuosta näin, niin tai 6 ainakin, laboratoriopuolella noita ERVA-tietovarantoja, 2 alueellista radiologian tietovarantoa ERVA-tasoisena sillä tunnistettiin, ja sitten siellä oli 1 ERVA-tasoinen EKG-tietovaranto. Eli tämä ainakin todistaa sen, että isoistakin kokonaisuuksista tietoa voi käsitellä ja käyttää hyväksi prosessissa. Edelleen sote-strategian mukaan tiedon jalostaminen ja tiedolla johtaminen. Onko meillä käytössä toimintatietoa, pystytäänkö me sitä hyödyntämään niin, että se hyödyntää paitsi sitä yksittäisen potilaan hoitoa, niin myös muuta tutkimus- ja innovaatiokehittämistoimintaa. Me voidaan todeta se, että mitä on tapahtunut meiltä piilossa taustalla on se, että kun on kantajärjestelmää rakennettu, niin se on lisännyt rakenteesta kirjaamista terveydenhuollossa ja mahdollistaa tiedon jaon eri yksikköjen välillä järjestelmästä riippumatta. Suomalaiset on laatutietoisia, pyrkivät välttämään virheitä ja oppimaan. Haittatapahtumien seurantajärjestelmä, niin se on lähes 100% käytössä julkisessa terveydenhuollossa. Sen sijaan nämä toimintatiedon tietovarastot on harvinaisempia. Niitä on käytössä noin puolella erikoissairaanhoidosta ja noin kolmasosalla, hiukan alle kolmasosalla niin perusterveydenhuoltoa. Ja sitten taas säädösten mukaan hyvin tarpeellinen hoitoonpääsyn seurantajärjestelmä, niin se on kattavasti, voisi sanoa, käytössä erikoissairaanhoidossa ja 2/3 osalla 2014 perusterveydenhuollossa. No, kuinkas meidän yhteistyö toimii ja millä tavalla nämä meidän rakenteet sitten sote-tietostrategian mukaan meitä palvelee? Meillä on Suomessa se tilanne, että sairaanhoitopiirien alueella on käytössä erilaisia tietoarkkitehtuuria ja kuitenkin me nähdään, että erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon yhteistyö on lisääntynyt. Nimenomaan näiden yhteisrekisterien rakentaminen on aika luonnollisen yhteistyökanavan siihen tuonut. Ja siitä on kiittäminen sitä, että lainsäädäntöä on kehitetty. Ja sitten taas tähän kansallisten palvelujen kehittämiseen, niin sairaanhoitopiirit ovat olleet aktiivisimpia osallistumaan, koska heillä on varmasti siihen parhaimmat resurssit, mutta myös perusterveydenhuolto ja yksityiset ovat meidän kyselyjen perusteella osallistuneet tähän kehittämistyöhön. Ja yksityiset lisääntyvästi, koska heillä kantajärjestelmään liittyminen alkaa tulla ajankohtaisemmaksi. Nuo työmuodot ovat olleet erilaiset lausuntojen antamiset ja työpajat ja asiantuntijaryhmät. No, minkälainen pohja meillä tässä infrastruktuurissa pitäisi strategian mukaan olla, että työ onnistuisi? Meillä pitäisi olla siellä riittävät ja toimivat järjestelmät, jotka olisivat vielä yhteen sopivia. Se, mitä on tapahtunut, on se, että jo aikaisemmin kuvantamisen osalta ja myös laboratoriotoiminnan osalta nämä standardit on ollut kattavasti käytössä aikaisemmissa kartoituksissa ja nyt tämä standardien käyttö on levinnyt perusterveydenhuoltoon. Ja kantakäyttöoton myötä niin potilaskertomuksen rajapintastandardit on yhtenäistyneet ja sitten on lisääntynyt rakenteisten tietosisältöjen osuus sitä kautta, että täältä THL ylläpitämästä koodistopalvelimesta haetaan näitä sisältökoodistoja. Tässä on erikoissairaanhoidon koodistopalveluita haettujen koodien käyttö 2011 ja 2014 ja nähdään sinisellä, että kaiken kaikkiaan tuo koodistojen käyttö on lisääntynyt. Tuota ei ehkä näin lukea, mitä siellä on, mutta siellä on suosituimpia kärjessä on diagnoosikoodit, sitten radiologiset laboratorio ja toimenpidekoodit, lääkityskoodit esimerkkeinä ovat tuolla listan kärkipäässä. Ja punaisella on merkitty se, että jos vastaaja on tiennyt, että hänellä ei ole tämä koodisto nimenomaan koodistopalvelimelta haettuna. No, tämä on erikoissairaanhoidon aika
kattavasti annettua tietoa. Perusterveydenhuollon osalta huomataan, että siellä on samat koodit tuolla kärjessä, mutta suun terveydenhuollon koodistot on toiminnasta johtuen myös noussut sinne kärkijoukkoon. Ja sitten sinisen ja punaisen välinen valkoinen kuilu on kasvanut, eli perusterveydenhuollossa ei välttämättä tunnisteta niin hyvin sitä, että mitä heidän järjestelmänsä sisällä on, jolloin he ovat jättäneet tuohon osaan sitten vastaamatta. Yksityisellä puolella nähdään se, että koska tämä kantajärjestelmään liittyminen, niin kuin Pekka Kahri tuossa sanoi, niin ei ollut heillä vielä ajankohtainen, niin tämä koodistojen käyttö ei ollut sitten merkittävästi lisääntynyt. Käyttövarmuudesta voitaisiin kommentoida. Nyt kun me puhutaan, että meidän tietojärjestelmät on siirtyneet digitaalisiksi, eli meidän strateginen toiminta on 90% näiden sähköisen tietojärjestelmien varassa, niin silloin tämä asia, johon meidän pitää kiinnittää huomiota. Ja 3/4 sairaanhoitopiiristä, 1/5 terveyskeskuksista oli järjestänyt käyttäjien teknisen tuen koko organisaatio aukioloajalle, ja 3/4 oli miettinyt sitä, että kuinka toivutaan katastrofista, ja alle 1/2 sairaanhoitopiireistä oli vaatinut tai määritellyt kirjallisesti sallitun vuosittaisen häiriöajan. Tämä oli ensimmäistä kertaa kysymme tätä asiaa, koska näissä EU-selvityksissä on kiinnitetty huomiota tähän järjestelmän toimintavarmuuteen, ja EU:n satunnaiskyselyissä Suomi ei näissä asioissa ollut sillä tasolla, mitä meidän parhaat vertailumaat. Ja tässä sama vielä graafina, eli tuo punainen organisaation koko aukioloajan oleva käyttäjätuki on tietysti se tavoitetila, varsinkin silloin, jos meillä päivystävät sairaalat jatkossa tulee keskittymään 24/7 toimintaa tarjoavat, niin silloin voisi olettaa, että olisi ehkä hyvä, jos sillä henkilökunnalla olisi samaan ajan myös sitten käytössä tietojärjestelmiin liittyvä tuki. Suomalaiset on lainkuulijasta kansaa, ja tietoturvan järjestelyt, eli tietoturvapolitiikka kirjallisena ja suunnitelma ja myös tietoturva vastaavat on kattavasti aiemmin jo erikoissairaanhoidossa ja nyt myös sitten perusterveydenhuollossa nimitetty. Eli arvoisa puheenjohtaja, tässä jotain yhteenvetoa vielä näiden poimintojen jälkeen. Voisi todeta, että Suomen terveydenhuollon tietojärjestelmät on kattavasti digitalisoitu, ja samalla tämä kehitys on ollut relaatiota siihen, mikä on meidän nykyinen sote-toiminnan järjestelmismalli, että siihen nähden kehitys on ollut nyt tällä hetkellä 10 vuoden aikana aika tasaista. Meidän alueelleen tiedonsiirto parani hyppäyksellä siinä vaiheessa, kun lainsäädäntöä korjattiin niin, että se mahdollisti tämä yhteistoiminnan. Standardointi on meillä pikkuhiljaa lisääntynyt. Meillä on haasteita edelleen järjestelmäkirjaavuudessa, erityisesti näissä erityistarpeisiin tehdyissä ohjelmistoissa. Ja vaikkakin pientä, niin tämä meidän tiedonvaihto potilaan kanssa on nyt lähtenyt lisääntymään. Ja me voidaan todeta, että se, että me pyritään jatkossa yhtenäisiin järjestelmiin tai yhteen sopiviin järjestelmiin, se on ehkä se parempi sana, ja se tarkoittaa tietä sekä alueelliseen yhteistyöhön että myös sitten valtakunnalliseen tiedonvaihtoon. Kiitoksia.